Terve. Morjens. Terve. Mitkä on mietteet nyt ennen tätä isoa matkaa? Hyvät on meillä mietteet. Jännittää kyllä aika lailla, niin kyllä tämmönen reissu aina jännittää, niin tässä on kaasuhella. Tämähän on kapemerkkinen, onko teillä jotain tämmöistä hellittelynimeä löytynyt tähän? Me sanotaan tätä kapeksi. Kape. Me sanotaan tätä kapeksi. Kape on kape. Täällä on niin, mä näytän tänne. Sillähän tulee paras ruoka niin kaasuhellalla, niin. No riippuu tietysti saatana mitä siihen vähän laittaa. Älä viitti. Tuossa älä käsittänyt. Mä oon Lauri. Lauri. Mä oon Lauri. Lauri. Ranskasta tuli mieleen ja muutenkin kun kattelee noita kajuuttaa, niin miten on se varmaan romantillisempi puoli. Katteltaisiko me vähän sitä tekniikkaa?